Niin morjes. Oltais taas täällä Paistunturi erämaassa ja koitetaan ottaa revanssi siitä, mihin kesällä jäätiin. Täällä on ihan täys räkkä päällä. On polttiaisia, mäkäräisiä, hyttyryä. Ihan niin paljon mennään hulluksi tulla. No. Täällä on aika lämmin. Auton mittari näytti +16, kun lähettiin. Ja tänään on ollut taivas koko päivän pilvessä. Vähän tihutti vettä, kun lähettiin. Se on yksi poutantunut. Mutta ilmeisesti nyt kun mä oon liikenteessä, niin vettä on luvattu vähän niin kuin joka päivällä. Perinteisesti. Ihan pieni on, vaikka kuin paljon. Pistää, ja sitten tulee sellainen kauhea polte sen jälkeen. No näitä ottaa polttiaisia vai mitä ihmeessä. Kaikenlaisia riasoista täytyy olla. Kuukkelikin ja kävi meitä morjestamassa, mutta se lähti äkki pois. Joo. Lähdettiin tosissaan sieltä Mantojärven parkkipaikalta ja Mantojärven kirkkotupien parkkipaikalta. Tultiin tosta noitten Mantojärvellä, mikä se on se kota, niin tultiin siitä ohitteessa ja kuljettiin tämän pienen yppylän taakse tämmöisen pienen lamparin, minkä nimi on Paddelantto vai mikähän oli. Ihan mukavan näköinen paikka. Mutta ei yhtään kunnollista telttapaikkaa. Aika kivistä maastoa. Kai tässä nyt yhden yön vanhen. Joo. Kello on nyt 7:15 ja me syötiin tuossa kurmeen ruuat ja koirat vetäytyi jo telttaan nukkumaan. Mäkin luulen, että mä vetäydyn sinne piiloon näitä itiikoita. Kattoo sitten mitä huominen tuo tullessa. Joo, täytyy hetken aikaa odotella, että jos se vaikka jonkun auringonlaskun meille antaisi, mutta enpä usko, kyllä niin tasaisen harmaata on. Mut jos ei muuta, niin lyhyt videoavaus ja huomenna jatketaan, että vävät.
Joo, huomenta päivää. Herättiin aamulla johonkin aikaan riakkojen räksytykseen. Mun mielestä se on jännä, että täällä on niinku ihan hiljasta, mutta sit kun aamu valkenee, niin kaikki linnut aloittaa elämöinnin. Nyt kello on vähän yli 10 tai varmaan 10:30. Nyt on taas ihan hiljaa. Tää täytyy pitää huppua päässä, kun täällä on niin paljon itiikoja, vereimijöitä. Mut joo. Lähdetään tästä etelään ja etelän suuntaan ja katsotaan mitä sieltä löydetään. Ollaan hetki täällä puustosemmalla alueella ennen kuin noustaan tonne ylös tunturiin. Joo. Juodaan tästä aamukaffet ja lähdetään lompsimaan. Nauttimaan väriloistosta. Joo, pidetään ensimmäinen tauko, vaikka ei ole tultu varmaan kuin kilometri. Tuo oli aika raaka toi lasku tänne laakkaan. Nyt on varmaan vieraampi nousu tonne ylös takaisin. No.
Joo, pidettiin siinä Mielkejoskaidin huipun tuntumassa. Siinä pienellä lamparilla sellainen vähän reilumpi evästauko ja nyt jatketaan matkaa kohti Jesnalvarria ja sen huipulta alkaa itse asiassa Kevon luonnonpuisto. Me ei olla menossa sinne, ei kyllä saataiskaan, vaan me oikeastaan tuolta tunturin itäpuolelta ja seurataan sitä poroaitaa, mikä siellä menee. Sen pitäisi viedä meidät semmoselle kuin Garsejo Gorsi. Ja se on ilmeisesti jonkun näköinen pikkainen vesiputous ja käydään katsomassa, että päästäänkö sinne ja millainen se on. Ja se on aika jännässä paikassa, kun se on sillä, että se Kevon luonnonpuisto tekee semmosen kolon ja se on siellä kolossa, että se ei kuulu luonnonpuistoon, mutta se on vaan vähän siellä oudossa paikassa. Joo. Et semmonen olisi nyt sitten agendana. löydettiin Garsejo Gorsi. Mutta
kello on sen verran paljon, että pistettiin teltta pystyyn ja ruvettiin ruoanlaittoon ja katsotaan huomenna sitten toi koski tarkemmin läpi. Toi oli todella vaikeet maastoon toi. Oli nyt Jeesnalvarrin tai itäpuolen metsikko. Pitääkö laskeuduttiin sitä poroaidan vielä. Se oli niin mukkuraista ja risukkoista ja kivikkoista ja loukkasin polvenikin vähän. Kaikenlaista. Mut joo. Kello on nyt jo. Mitä se oli? 7:15 varmaan se oli. 7:30 aika kun me oltiin hakemassa vettä tuolta noin. 7:40 vai 8 varmaan jo. Vähän ihan koko päivä meni. Vähän ennen 12 lähdettiin ja melkein voisiko nyt sanoa, että 8 tuntia meni 8 kilometriä. Oho, vaikeet maasta. Pidettiin aika paljon taukojakin. No, ei sen. Meillä on kiire. Mut joo, huomenna mä lupasin itselleni helpomman päivän, eli mennään tästä katsotaan ensin toi koski ja sit lähdetään poroaita pitkin hiukan taaksepäin ja mennään tuon Kevon luonnonpuiston rajapyyki ohittessa. Sitten oli semmonen merkkikin tuolla puussa. Lähdetään siitä sitten kohomaan ylöspäin tonne tunturiin. Mennään toi Hiesnalvarri ylittes ja katsotaan olisiko se nyt sit Kevon luonnonpuiston pohjoisin piste, niin onko se sit merkattu jotenkin tuolla tunturin huipulla. Siitä sit vaan laskeudutaan alas tonne Karsejohkalle. Ja katsotaan siitä sitten. Kartan perusteella näyttäisi olevan tommonen hyvännäköinen mutka tuolla. Jos olisi vähän tasaisempaa. Mutta joo. Katsotaan sitä sitten huomenna. Joo, meillä tässä nyt Kurmeen ruuat kypsymässä ja poissut menikin jo nukkumaan. Ei semmoista. Raskas päivä itse kuule. Tää on yleensä jostain syystä tämä toinen päivä on. Se kaikkein raskain jostain syystä. Ei se sen kummun. Katsotaan taas. Joo. Vähän niinku jalkapesu tekemättä tältä päivältä, mutta ei kai se haittaa. Kello on nyt 9, niin kyllä me ruvetaan menemään tonne pehpuihin köllöttelemään ja tekemään sudoku hetkeksi aikaa otsalampun valossa eroon näistä itiikoista. On hyvä
nämä mäkäreiset ja polttiaiset, niin ne ei tuolla teltossa syö, ne menee tonne jonnekin. Miksi nyt sit sanotaan? Koittaavat päästä ulos, niin ne ei tee mitään. Sitten kun saa kaikki hyttyset tapettu, niin sit saa olla ihan rauha. Joo, mä oon tässä itse niin lähellä asutusta, että Kevon suu on tossa ja Kevon tutkimusasema on ihan tossa Kiveheinon päässä. Tänne kuuluu noin autojen äänet ja mökkiläisten tai asukkaiden toiminnan äänet, koirien haukunnat ja jotta kolina sieltä aina välillä kuuluu. Koirat on vähän valppaana tässä näin. Josta kuuluu koirien haukuntaa, niin he on heti mitä tapahtuu. Joo. Tää oli tämmönen päivä ja katsotaan millainen huomenna. Muuta kuin koirat kiittää ja kuittaa tästä päivästä ja huomiseen. Joo, huomenta. Tai päivää. Kello on nyt 10 tai 1. Ollaan nyt huilattu reilusti kello ympäri. Nyt olisi sitten aika ehkä pikkuhiljaa lähteä liikkeelle. Aamupalat on syöty. Sen semmoset. Me käydään katsomassa toi Garsejo Gorsi tosta noin. Sen jälkeen pakataan kimpsut ja kampsut ja lähdetään tosta tunturin toiselle puolelle Garsejon varteen. Tänään ei oo mitään pitkää taivoa kuvassa. Raskas kylläkin on, kun on noussut tonne tunturiin. Aika synkän näköisiä pilviä, se oli vasta 8. Vähän sadekuuroja, mutta voi olla, että se kohta vähän ripsauttaakin. No, täällä on tosi lämmin. Täällä on ihan teepaita keli, vaan tämä tuulitakki tässä niinku itikoiden varalla. Joo, eikä siinä. Pörpätään nämä mustaherukkamehut ja lähdetään päivän askareisiin.
Joo. Tuolta lammen vierusta reunaa noustiin. On kyllä ollut aivan sairas nousu. Kello on 3:30. Meillä on mennyt niinku 1,5 tuntia tähän 1,5 kilometriä. Eikä vielä olla edes huipulla. Mä olen aivan loppu. No, enää viimeinen rutistus. Tuolta ylhäältä sitä äsken laskeuduttiin. En tiedä näkyykö tuo jyrkkyys tässä kuvassa, mutta oli kyllä yksi elämäni rajuimmista ja kamalimmista laskuista. Tänään on ollut niinku 2 huonoa reittivalintaa. No, täällähän on nämä, miksi nää nyt sanotaan, nämä kanjonien reunat on jyrkkiä, missä vaan, mutta ai. Kello tulee 6. Ja mä olen fyysisesti aivan rikki. Tää on ollut kyllä raskas päivä. No, nyt ollaan tässä Karsejoen varressa ja lähdetään katsomaan, että löytyisikö tästä joku hyvä leiripaikka. Mä jalat on aivan loppu. Ensimmäinen paikka, mikä tulee vastaan. Jäädään siihen. Joo, tällainen leiripaikka löydettiin tänään. Maasto on ihan kamala, mutta kai se nyt jotenkin tyydyttävästi menee sitten tämä yö. Karsejo korsi virtaa tuolla
takanapäin ja pasta carbonaarat on kypsymässä tossa ja kaunis iltarusko. Kello on 6:50 nyt ja taisin itselleni eilen luvata kevyemmän päivän ja mulla jo pitkä aika ollut jalat näin väsyneet kun ne on nyt. Vaikka matkaa ei tullut tänään kun ehkä 4 kilometriä ungefär. Mut joo. Aletaan rauhoittumaan sitten illan viattoon ja sen semmoista. Siinä auringon viime säteet paistavat Jesnal varrelle. Kairakoirat kiittää ja kuittaa tästä päivästä ja vetäytyy levolle ja itikoita pakoon tuonne teltan syveksiin. Ei muuta kuin huomiseen ja hyvää yötä. Joo. Sitten olisi leiri purettu ja aika lähteä päivän patikkaan. Pitkään tovi mietittiin, että mitä lähdetään me tätä jokivartta pitkin vai noustaan me tosta vähän ylemmäs. Hikoillaan taas hetki. Toi näytti aika pusikkoiselta ja kartan mukaan aika jyrkiltä noin reunat. Voi olla, että sielläkin joutuu sitten taas hikoilemaan myöhemmin. Mennään nyt tosta. Se on melko siedettävä toi nousu. Mennään tosta ylös. Lähdetään siitä sitten aluksi kohti Ertetvaarjohkaan. Siinäkin on nyt monta jokea välissä tai ojaa ja kaikenlaista. Katsotaan mihin tänään päästään. Nyt semmonen, ei muuta kuin heitetään rinkka selkää ja lähdetään matkaan.
itse asiassa yllättävä vuolas, ainakin mun mielestäni tämä Ertetvarjohka. Jouduttiin varmaan 1,5 kilometriä kävelemään tänne ylävirtaan, että löydettiin tarpeeksi kiviä, että päästiin loikkaamaan yli. Tosta me tultiin ton ison kiven edustasta jostakin. Aika kova touhu. Semmonen, joku on sanonut joskus, että jos kivet on levän peitossa, niin musta levä pitää, mutta vihreä levä ei. Toi on kauttaalta vihreä levän peitossa, ne on kaikki kivet tuolla pohjassa. Oli aika haastava, mutta selvittiin siitäkin sitten ja matka jatkuu taas. Tultiin takaisin tän Karsejoen varteen. Se virtaa tuossa varmaan 30 metriä tuosta alempana, ettei me ihan sen juurella olla. Anyway, kello on nyt 4:30. Jatketaan tässä nyt jonkun matkaa vielä ja katsotaan mihin päädytään. Ei oo tänäänkään tullut kilometrejä paljon juuri nimeksikään. Täytyykö sanoa, että maasto on yllättävän rankkaa täällä. No kaikki nämä reunat mitä täällä on, niin on jyrkkiä ja sen semmoista, että kyllä tää saa mennä niinku ylös alas jatkuvasti. Hidastaa aika paljon etenemistä. No. Täytyy nyt toivoa, että ehkä noin suurimmat rotkojen reunat ja olisi nyt noustu ja laskettu tää reissu. Ihan varmaksi nyt ei voi vielä sanoa, mutta no. Joo, mutta ei kai siinä, me vähän juodaan ja hengähdetään ja jatketaan taas.
tällainen leiripaikka löytytäkseen. Ollaan jossain tässä Roa-Iskaleametin eteläpuolella Karsejo varressa. On kyllä raskas päivä. Kello on jotain vähän yli 8. Varmaan lähempää 8:30. Syötiin ja sen semmoista. Toki valmis nukkumaan. Tossa oli hieno tommonen iso kivi tuossa keskellä jokea, millä oli hienot sileät muodot. Täällä kaikki verenmiä vielä. Niin, oli hienon näköinen. Tommy Tabermanilla on joku semmonen runo, että kun hän, joka on pidellyt aaltojen silittämää kiveä käsissään, tietää, että jatkuvalla hyväilyllä on uskomaton vaikutus. Vaikka siis se, mistä se oikeasti johtuu, että nuo kivet on tollasia sileitä ja pyöreitä, niin sehän johtuu siitä jatkuvasta hankaamisesta, mikä sieltä tulee muiden kivien kanssa. Ja sitten kun vesi on lievästi hapanta, siinä on kaiken näköisiä happoja, mitkä pikkuhiljaa syövyttää sitä pintaa. Että todellakin siis pikkuhiljaa. Ja sitten tässä tapauksessa vielä, niin varmasti toi lähtevien jäiden musertava vaikutus sitten keväällä niin tekee tehtävänsä. Et jos sitä nyt jatkuvaksi hyväilyksi voi sanoa, niin olkoon sitten sitä. Mut joo. Tässä semmonen juttu, että nyt on aika paljon klippejä otettu jo kameraa, että voi olla, että mun täytyy jakaa tämä video 2 osaan, että muuten mun pikkainen läppäri alkaa tökkimään, jos siitä videosta tulee kauhean pitkä. Ei oo suorituskyvyltä mikään paras mahdollinen. Voi olla, että laitetaan ensimmäinen video tästä kohtaa poikki ja jatketaan seuraavassa videossa. Ei mulla muuta sitten kun ne kairakoirat kiittää ja kuittaa ja tästä päivästä ja huomenna jatketaan. Hyvää yötä.